Oi maamme Suomi, synnyin maa, soi sana kultainen. Ei latsoa, ei kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa, kuin kotimaa tää pohjoinen, join alla kaunis No niin, föffölö, möö tosiaan taas kaikille ja hyvää itsenäisyyspäivää ja on taas aika nauttia perinteestä, eli itsenäisyyspäivänä suomalainen roskaleffa kautta kulttileffa klassikko. Ja tähän alkuun totta kai tämä luonnollinen selitys, mitä mä sanon monta kertaa, että tällä kanavalla on enemmän tarkoitus suositella kuin haukkua, vaikka jotkin näistä jutusta saattaa kuulostaa siltä, että taas se nyt dissaa jotain, mutta mä nyt sanon taas kerran. Paskaa! Mä oikeesti, mä nautin tästä elokuvasta. Tää on VHS-nä mulla, mutta myöskin DVD-nä tää Levottomat 3. Ja nyt on tosiaan 20-vuotis juhlavuosi, niin tuntuu just oikealta ajalta valita Levottomat 3. Niin kuin 24 vuoden itsenäisyyspäivälle. Mitä? Mistä tää elokuva niin kuin kertoo? Grönlund, tää meidän pääosa, perheen äiti, Nikke Lignell on hänen niin kuin justiinsa toi aviomiehensä ja Jukka Puotila hänen niin kuin esimiehensä ja sitten tälle naiselle vaan niin kuin ei mikään riitä, kuten tämä Levottomat 3 taglinekin, kun mikään ei riitä, niin hän vähän sitten tykkää seikkailla ja heti kun tämä elokuva alkaakin, niin heti alkutekstien aikaakin näkyy, että joo, se on nyt jonkun ukon kanssa pylsimässä ja tuollaista ja sitten se on niin kuin ihan koomisen usein vaan niin kuin se vaan yhtäkkiä vaan leikataan, että nyt se on duunipaikalla, nyt en nussimassa jotain, nyt se on taas baarissa ja muuta tuommoista noin, mutta se, että mikä tämän päämäärä tässä niin kuin on, että se on perheenäiti, joka on vähän niin kuin kyllästynyt äitielämään, haluaisi seikkailua ja tollaista, ukko tekee Nikke Lignell liikaa töitä ja siinä on 2 lasta, iso talo, Nikellä on hyvä työ, ne ovat rikkaita, ainakin näyttää päällisin puolin, että varsinkin se, että kun on pikkupaikkakunnalta Keski-Suomesta Saarijärveltä kotoisin niin kuin maaseudulta, niin se, että näkyy, että okei, tämä Helsinki-miljöö, tämä kaikki, missä tämä nainen liikkuu, sen työpaikka, Niken työpaikka, vai oli se naisen ihan sama, niin ne on tämmöisissä niin kuin isoissa juhlissa, ykköset yllä muistuttaa linnan juhlia ja sitten nämä kaikki niin kuin, tai naisen tuttavatkin niin kuin menestyneitä mitä taiteilijoita kautta kirjailijoita ja tuollaista, niin tässä muuta vaan niin kuin kaikin puolin tässä, niin kuin, että sä oot menestynyt elämässä ja sulla menee hyvin, sulla ympärillä on myöskin menestyjiä ja tuollaista, niin tämän elokuvan aikana niin kuin odottaa koko ajan justiinsa, että mikä on se twisti, mitkä tässä on niin kuin panokset, mikä tässä on niin kuin muuta kuin justiinsa se, että toinen on vaan kyllästynyt äitinä oloon ja haluaisi seikkailla, eikä voi tästä oikein kunnolla vaan puhua miehensä kanssa. Ja totta kai kun on tämmöinen special-leffa, ja no nyt ei valitettavasti niin kuin löytynyt yhteistä aikaa, niin piti etänä ottaa toi Aleksander Jaakkola ja Niko Koivistolainen mukaan, että yhdessä ollaan muun muassa tällä kanavalla itsenäisyyspäivänä toi Sensuella video tehty näin, niin ei pakko myöskin ottaa jätkät mukaan ja heittää muutama kysymys, että tulee heidänkin justiinsa mielipiteet tästä leffasta esille ja noin poispäin, niin käydään niitä läpi myös tässä niin kuin pitkin poikin, kun minä itsekin tässä sekavasti sössötä ja noin poispäin. No niin, tämä on testi. Kuuluuko ääni? Näkyykö nassu? Pönsö. Hei, hyvää itsenäisyyspäivää. Minä olen Aleksander Jaakkola ja nyt minä aion vastailla Ari Savosen lähettämiin Levottomat 3 kysymyksiin tässä itsenäisyyspäivän juhlavideossa. Aloitetaan. Milloin katsoit ensimmäisen kerran elokuvan Levottomat 3? Se oli muistaakseni ihan, kuulkaa, silloin tuoreeltaan. Se kavereiden kanssa lainattiin internetistä ja sitten naureskeltiin sille. Ja sitten viimeksi näin sen ihan tässä alkusyksystä tänä vuonna 2024. Joo. No hyvää itsenäisyyspäivää myös minun puolestani ja kiitokset Ari oikein paljon, kun kutsuit minut tähän videoosi puhumaan elokuvasta.
Levottomat 3, kun mikään ei riitä, jonka nyt tätä videota varten lopultakin hankin itselleni kokoelmiini nyt sitten, että ai että. Ja no ennen kuin minut julistetaan miksikään vuoden marttyyriksi, niin 3 euroa kohan minä nyt niin tästä maksoin, että ei nyt ehkä silleen mikään suuri uhraus ollut eikä nyt sillä lailla. Ja kyllähän nyt näin hieno elokuva pitää sinne kokoelmiinsa muutenkin saada, että olihan se jo aikakin itsekin tämä nyt sitten omistaa. Joo. Luvattomat 3 tuli nähtyä ensimmäistä kertaa silloin joskus, olisikohan vuoden 2006-2007 tietämillä. En kuitenkaan asunut silloin enää kotona, mutta hyvin usein viikonloppuisin vierailin tuolla kotipaikkakunnallani. Ja siellä näin tekivät myös monet minun lukioaikojen kavereista, jotka oli edelleen niin kuin sitä minun pääkaveriryhmää tässä vaiheessa, vaikka uusiakin sitten alkoi pikkuhiljaa sieltä tulemaan. Ja heidän kanssaan hyvin usein jotain pöhköä päädyttiin sitten katsomaan, ja Levottomat 3 oli sitten yksi näistä. Eli siellä sitten nähtiin se ensimmäistä kertaa, tai näin sen ensimmäistä kertaa. Ja sitten en varmaan tätä olekaan nähnyt muuta kuin toisissa illanistujaisissa herra Aleksanteri Jaakkolan luona muistaakseni. En yhtään muista, että miksi juuri tämä elokuva päädyttiin jossain sellaisessa katsomaan. Olisiko se ollut jonkun kuvausten jälkeen joku tällainen, että no laitetaan nyt jotakin pyörimään tyyppinen ilta sitten ehkä. Joku nyt joitakin vuosia sitten jonkun Kopmi-leffan ehkä jälkimainingeissa tai jotenkin tällä lailla. Sitten en tätä muuten ole varmaan nähnytkään muuta kuin nyt just tuossa kertasin äsken aamusella kivasti. Mitä? Tämä oikeastaan vaan sitten, tämä nainen vaan pitkin elokuvaa vaan panee välillä Jasper Pääkköstä ja välillä muita, ja tämä Pääkkönen onkin niinku Nikke Lignellin töiden kautta tuttuja, että oliko se joku kollegan tuttu tai tuommoista ihan sama, mutta tämä elokuva, vaikka olen katsonut monta kertaa, niin tämä niin sanottu tarina ei meinaa jäädä mitään mieleen, koska tässä tämä on niin ohut justiinsa tämä elokuva, että miksi tämä nainen tekee näitä asioita. Mä ymmärrän, että Levottomat ykkösessä se sopii semmoinen tavallaan, että nyt vähän niin kuin pompitaan paikasta toiseen, koska on kyseessä niin kuin nuoren ihmisen näkökulmat, nuoret ihmiset, ja ne ovat epätasapainossa, ja lopulta sitten paska leviää häissä, jos muistan oikein. Mä oon viimeksi varmaan yläasteella vai amiksissa kattonut tuon ensimmäisen Levottomat, ettei niin paljon muista, mutta mä muistan kuitenkin sen, että siinä oli kumminkin päämäärää ja lopulta niin kuin paska leviää, kun se, että mikä on ikävää tässä näin, että tämä nyt nainen vaan seikkaa, tässä nyt vaan odotellaan niin kuin 99 minuuttia, että milloin Nikke Lignell, millä heillä osaa puhua, niin Nikke Lignell osaa niin kuin, milloin se tajuaa, että hänen vaimonsa panee Jasper Pääkköstä. Niin. Mi Grölund, eli tämä päänäyttelijätär tässä, niin hänet pongattiin jostakin tällaista reality showsta kuin Haluatko filmitähdeksi? Ikinä moisesta muista kuuleenikaan, siis minä en ole ikinä kattonut reality TVtä, ihan niin kuin 1-2 esimerkkiä poikkeusta on, mutta siis minä en ole ikinä oikein tykännyt reality TVstä, ja en sano tätä silleen pikkurillipystystä, että mitä roskaa tai jotain muutakaan tällaista, vaan ei vaan ole ikinä ollut silleen niin kuin minun juttuni, mutta että en todellakaan muista kyseistä showta niin kuin ollenkaan. Mutta nyt jos mietimme, siis niin kuin, kyllähän ihmisiä ponnahtaa pinnalle milloin mistäkin, olihan hänen kanssa näyttelijänsä Jasper Pääkkönenkin salatuista elämistä, eli aikamoisesta hömpästä hänkin, ja katsokaa minkälaisiin korkeuksiin hän on noussut, kaikki amerikkalaiset leffat ja muut tällaiset Black Klansmanit sun muut, että eihän siinä. Mutta nyt jos mietimme, että sitä, että täyttikö tämä ohjelma tarkoituksensa, no kyllähän hänestä leffatähti tavallaan tuli, kuitenkin ihan kohtuullisen ison levityksen elokuva käsittääkseni tämäkin ollut, teatterissa pyörinyt ja näin. Avasiko se hänelle minkälaista uraa sitten, niin ei välttämättä, koska en mistään muualta häntä muista nähneen, niin en tiedä, onko hän tehnyt ikinä mitään muuta. Voi hyvinkin olla, että lopettanut sitten vaikka tähän, jos tämä melkoiset murskakritiikit saa ja sillä lailla. Ei mikään ehkä maailman luontevin näyttelijä tässä todellakaan, mutta toisaalta niin on hyvin harva muukin tässä elokuvassa, että kuinka paljon on hänen vikansa, kuinka paljon sitten näyttelijän ohjauksen vika, en osaa sanoa. Hänen siskonsa itse asiassa taisi olla niinku varmaan luontevin tässä elokuvassa esiintyvä näyttelijä, mukaan luettuna myös herra Pääkkönen, mikä on ehkä vähän yllättävää. Sitten toinen kysymys. Siinä oli tämä trivia oli väärin. Se Mi Grönlund ei voittanut tätä Haluatko filmitähdeksi -kilpailua ja sitä kautta ole saanut sitä pääroolia, vaan tämä Hanna Kinnunen voitti tämän Haluatko filmitähdeksi -kilpailun. Ja sitä kautta se voitti sen pienen sihteerin roolin tästä elokuvasta Levottomat 3. Ja mitä ajatuksia se nyt sitten taas herättäisi? Hyvä hälle. Ihan oikeasti.
Se oli kuitenkin ihan oikea puheen rooli ja kaikki. En ole sarkastinen, ihan se hyvä juttu. Ja tässä nyt on lähinnä vaan panoksena sitten se, että no se saattaa lentää kotoa, menettää niin kuin kasvonsa niin kuin perheen, sukulaisten, kavereiden ja töiden kesken, mutta se on vähän niin kuin, että odottaa, että tässä nyt pitäisi olla jotain muutakin, että tämä niin kuin koko elokuvaan suhtautuisi niin eri tavalla, justiinsa, jos tämä naispääosa niin ei olisi uhriutuja, vaan uhri. Ja se muuttaisi niin kaiken justiinsa, että esimerkiksi, että hän ei elä hyvin niin kuin tylsistyneessä parisuhteessa. En halua vähätellä. Se on varmasti monille niin kuin painajainen, jos joutuu elämään niin kuin semmoisessa tosi niin kuin tylsässä parisuhteessa, mutta samalla myöskin se, että jos tämä olisi heti niin erilainen elokuva, jos tässä niin kuin olisi Nicke Lignell olisi oikeasti vaan ihan kunnon paskiainen, että tämä nainen vähän niin kuin seikkailee kostomielessä ja Nicke välillä lyö tätä, näin nainen olisi hyvä sydäminen, vaan että se pysyy niin kuin lasten takia pysyy yhdessä, mutta sitten lopulta vaan sitten napsahtaisi ja tollasta, no jotakin tämmöistä näin. Tai sitten just se, että niillä olisi taloudellisesti ihan järkyttäviä ongelmia, Nicke kävisi paskaduunissa ja tollasta, ja niillä olisi vaikka joku sukulaisilta peritty talo, ne ei pysty pitämään sitä yllä. Mitä tahansa niin kuin taloudellisia ongelmia ja lapset olisi vähän niin kuin, voi meitä. Ja sitten niin kuin, tämä olisi niin kuin puhunut tämmöistä seikkailun haluistaan tämä nainen niin kuin sen kavereille. Kun se, että tämä on vähän surullista siinä, että tämä lapset, sen kaverit, työ, niin nämä erilaiset niin kuin sivujuonet, sivuhahmot, ne on valitettavan niin kuin yksulotteisia ja turhia. Niille voisi antaa jotain funktiota, että vähän niin kuin laukasta tilannetta. Että kun esimerkiksi tämmöisiä, kun puhutaan näistä erilaisista erottisista elokuvista, niin mua itsellä monesti just tökkii se, että kun ei ole semmoisia niin kuin oikeanlaisia panoksia tai päämäärää, että esimerkiksi koirat eivät käytä housuja, vaikka se elokuva ei ollut minun kupponen teetä, niin tarkoittaa parhaimmalla mahdollisella tavalla tämän rinnalla, niin se elokuva on tietenkin mestariteos, mutta kun siinäkin niin kun on lähtölaukaisu näille kaikille on se, että on tämä Tom of Finlandin näyttely, mikä se olikaan, Kari Strang vai kuka se olikaan, pahoittelut, jos mä muistan tuon väärin, mutta se, että hän menettää vaimonsa ja lapsi jää ilman äitiä, niin siinä on heti semmoinen jo puskeva voima justiinsa, että ja oliko se tämä Jani Volanen, hänen niin kuin kaverinsa tuolla justiinsa sairaalassa, että ne on työtovereita, oliko ne lääkäreitä vai hoitajia, mutta kuitenkin niin sitten suosittelee vähän sen niin kuin menemään tämmöisen vähän, muistaakseni se oli, hän suositteli tämmöistä hämärää paikkaa, vaikka sen tytär, joka halusi lävistyksen, mutta kuitenkin, että tämä yksinhuoltaja isä on niin kuin helpommin vietävissä niin tämmöisiin vähän niin kuin tuhmille ja synkille seikkailulle, niin jokin tämmöinen puskeva voima, kun olisi ollut tässä elokuvassa, niin olisi voinut sitten mennä niin kuin enemmän tämä niin kuin paska leviämään ja ylipäätänsä noita panoksia enemmän ja enemmän. Ja kun tässä ei oikein, mikä mua niin kuin naurattaa on se, että kun tässä elokuvassa periaatteessa voisi niin kuin ensimmäisen ja kolmannen kautta viimeisen näytöksen yhdistää ja sitten olisi kehitellyt jonkun kolmannen niin kuin uuden viimeisen näytöksen. Kun tässä toinen näytös vaan toista, se on vaan lähinnä puoli tuntia perkele soiko, niin tämä vaan niin kuin menee vaan paikasta toiseen vaan narisemaan. Tarinan kannalta ei oikein mitään tärkeää tapahtua. Mä oon aika varma, että tästä oikeasti voisi leikata niin kuin ensimmäiset parikymmentä minuuttia ja viimeiset parikymmentä minuuttia ja sitten siitä valtava määrä siitä viimeisestä niin keskimmäisestä näytöksestä niin voitaisiin vaan leikata pois eikä millään ole mitään merkitystä. Ja se mua tässä naurattaakin. Mä oon kohta 2 vuotta ollut ilman alkoholia, mutta se, että jos ehdottomasti tästä saisi niin kuin hyvä juomapeli, jos vielä edelleen joisi. Ja mä suosittelen, että jos jotkut tykkäätte katsoa jotakin niin kultti- kautta roskaleffoja juomapelinä, niin tässä näin. Aina kun joku asia toistuu, niin ota shotti. Niin siinä olisi kyllä semmoista Twilightin tasosta niin juomapeliä. Ja sitten kun puhutaan, niin kuin, että näistä jotakin panoksia, että mitä tämä niin kuin kielletty rakkaus niin kuin voi saada aikaan. Niin kuin, tämäkin, niin kuin, että please, hahmot oikeasti nyt asioilla jotakin merkitystä. Niin kuin sekin, että olisi oikeasti vaikka niin kuin edes rakkautta niin kuin tämän Pääkkösen ja Grönlundin välillä. Että se olisi oikeasti valmis, se on niin voimakas rakkaus, että se on valmis uhraamaan niin kuin kotiinsa, ukkosen ja lapsensa. Jotakin tämmöistä näin. Niin kuin sekin, että
kun puhutaan noista panoksistakin ja rakkaudestakin, niin tulee vaan mieleen niin kuin esimerkiksi, kun puhutaan niin sanotusta huonoista rakkauselokuvista, niin Twilight tulee monesti puheeksi, mutta siinäkin oli kumminkin myös panoksena, niin kuin, kun on tämmöinen kielletty rakkaus ihmisen ja vampyyrin välillä ja ihmissusimaailma, niin tässäkin oli se, että kaiken tämän yhteisön turvallisuuskin oli panoksena. Niin sekin, että okei, tässä on jännitettä. Mutta tässä niin on vaan, että niin, se menettää kasvonsa perheensä ja työpaikkansa ja kaveritten kesken, mutta se on lähinnä se. Jotakin tollasta. Ja... 3. Okei, eli tää oli tää, että meillä on levottomat. Sitten tulikin 1-2 levottomat 3, niin mikä se levottomat 2 olisi, että olisiko se ollut sitten Kuutamolla tai minä ja Morrison. Markus Selin on haastattelussa sanonut, että se oli vaan taas jotain tällaista kännissä ja läpällä osastoa tuo leffan numerointi. Ja pakko sanoa, että kyllä se varmaan juurikin, siis hyvin todennäköisesti onkin ollut tätä, että aiheutetaan nyt hämmennystä sitten ihmisissä ja ehkä ne sitten kiinnostuu tuosta leffasta sen takia vielä enemmän. Logiikkahan se siinäkin. Itse juuri olin niitä ihmisiä, että ihmettelin, että mikä ihmeen levottomat 3, missä se levottomat 2 sitten on, koska se eka leffa, en ollut sitäkään tosiaan nähnyt ennen kuin näin tämän, mutta niin kuin silleen tiesin sen olemassaolon ja silleen, että mikä helvetti sitten on levottomat 2 ja tällä lailla. Ja vasta itse asiassa silloin, kun katsottiin tämä jossain siellä Jaakkolalla, niin silloin tuli puhetta, että se olisi tämä Minä ja Morrison elokuva. Ja sen kyllä niin kuin sitä en ole itse asiassa vieläkään nähnyt, mutta muistin, kun se tuli, niin kuin jopa näin sen trailerin elokuva teatterissa. En muista minkä filmin aluksi, mutta jonkun leffan alussa oli Minä ja Morrison traileri. Ei kyllä vaikuttanut hirveän mielenkiintoiselta se. Mutta että sitten se saattaisi myös olla joku tämmöinen leffa kuin Kuutamolla. Siitä en taas kerran muista niin kuin edes kuuleeni koskaan missään, mikä ihmeessä Kuutamolla sitten on. Kaiken näköisiä niin kuin luvattomia ja luvattomuuksia sitten olemassa näköjään tällä lailla. Et se on jännä, että kun on tämmöinen leffa, missä niin kuin muutenkaan, tai leffasarja, missä muutenkaan ne päähenkilöt ei seuraa niin kuin siitä aikaisemmasta leffasta. Että se on vähän niin kuin tämmöinen antologia jatko-osa homma, niin sitäkin tärkeämpää olisi niin kuin tavallaan, että pelkästään löyhät teemat ei oikein riitä, että se pitäisi niin kuin sillä nimellä sitten niin kuin selkeästi linkittää siihen alkuperäiseen, että hei, tää on näitä leffoja taas, niin tässä on nyt taas mainiosti sitten epäonnistuttu tässäkin, mutta sehän on tietenkin vaan entistä kiehtovampaa. 2004 vuonna valmistunut elokuva, ja musta tuntuu, että tämä on niin sanotusti tuoreempi elokuva, koska 2007 mä olin armeijassa, ja mä muistan yhtenä päivänä, kun meillä oli yhteisessä tiloissa leffan katsomista, ja siellä oli, jätkät meni hirveällä innolla. Mä katsoin, mitä hittoa, mikä leffa siellä on? Mitä ne kattoo, kun kaikki menee noin isolla innolla? Koska siellä oli muun muassa Schwarzeneggerin leffaakin ollut tarjolla ja muuta tuommoista, että luulisi, että se pistää enemmän vipinää kinttuihin. Mutta mä katson, mikä on se, että kaikki jätkät menee niin isolla töpinällä katsomaan. Niin se oli Levottomat 3. Siellä oli vaan niinku... Se ei ollut enää edes mikään jätkälauma, se oli saatana oikeesti kuin vitu kiimainen apinalauma, mikä oli siellä niinku katsomaan. Tissejä perseitä. Niin tuli vaan mieleen, että sotilaskodissakin on tietokoneet ja muuta tuommoista siihen aikaan, ei ollut tietenkään älypuhelimia kaikilla ja tollaista, no oliko tyyli kenelläkään, että milloin nyt ensimmäiset älypuhelimet tuli, mutta kuitenkin 2007, niin... Tuli vaan sellainen fiilis, että onko nämä jätkät löytänyt internettiä, niin tietääkö, hitsi sitten maailman räjähtää, kun ne tietää, niin kuin, että on olemassa niin kuin justiinsa, niin kuin pornoa netissä ja noin poispäin. Mutta se, että sitten mulla on jäänyt mieleen vaan noilta ajoilta just se, niin kuin, että tämä tyyppikin, joka niin kuin valitsi tämän leffan sinne katsottavaksi, niin on, joo, mä oon katsonut tämän monta kertaa, tää on niin kuin ihan vitu hyvä, niin kuin just se, niin paljon kaikkia herkullista ja tollaista. Niin toi on jäänyt sen takia mieleen, kun se, että ei taisi niin kuin non-stop tykitystä. Tää on 99-minuuttinen elokuva. Ja mun mielestä tämä huumori tulee just siitä, että kun tähän ei todellakaan ole tykitystä alusta loppuun. Tää on just mulle niitä so bad, so good -leppoja, että kun ensimmäinen ja viimeinen näytös on just se, mitä tapahtuu. Toinen näytös on jo vaan niin koominen, että miten tässä niinku asiat vaan niinku toistaa ja toistaa. Tämä on minun tietääkseni ainut kotimainen elokuva, joka on ollut IMDb:ssä bottom 100-listalla. 250 listalla on ne parhaat elokuvat, mitkä on niinku sinne ränkätty, ne huonoimmat
siitä taisi tulla jossain vaiheessa se muutos 2010 jälkeen joskus, että pitää olla suhteessa paljon enemmän ääniä, että pystytään pistämään siihen bottom 100 listalle, mutta sen mä muistan Voijomaan opistolla 2010 ja vielä siitä olisiko ollut vuosi pari sen jälkeen, niin hyvin pitkään, niin Levottomat kolmonen, oliko tämä, mikä tämä olikaan niin kansainvälisen nimellä, olisiko Addiction nimellä vai millä tämä olisi ollut tämä kansainvälinen nimi, mutta kuitenkin, että tämä oli hyvin pitkä IMDb:n bottom-listalla, niin se mulla herättikin mielenkiintoa, kun katsoi sitä niin kuin IMDb:n bottom-listaa, niin kaikki nuo elokuvat. Ja tämä on se, mikä on kotimaista elokuvista päätynyt, niin kuin, että onko tämä oikeasti niin huono? Mulla on monesti semmoinen fiilis, että elokuvan sisällä asuu parempi elokuva, ja tämäkin on yksi niitä, mutta se, että tämä menee mulle niin kuin kuinka monelle muullekin tutulle enemmän komediana, kuinka tämä vaan toistaa itteensä ja millään ei ole lopuksi mitään merkitystä, että mihin nämä kaikki eri ihmissuhteet ja valinnat lopulta johtaa, niin koska tuokin, että on kielletty rakkaus, että sekin on niin hyvä semmoinen justiinsa motivaattori, ja miten se pistää niin kuin paskan leviämään, että Candymanissa, The Crowssa, niin kuin tämmöinen niin kuin kostoelementtinä, niin kuin, että come on, niin kuin, että tässä olisi ollut niin hyviä asetuksia justiinsa tohon noin, että esimerkiksi, että Nikke Lignell on paskiainen ja Jasper Pääkkösen rakastuu ja Jasper näkisi, että hetkinen. Tässäkin olisi ollut niin hyvä asetelma justiinsa, että oltaisiin käyty 2 ekan näytöksen aikana läpi, että mitä tuo nainen olisi kokenut niin kuin toksisessa niin kuin kotiympäristössä. Esimerkiksi Nikke Lignellin takia esimerkiksi niin kuin hän kokee niin kuin justiinsa väkivaltaa, perheväkivaltaa ja olisi myöskin talousongelmat hänen takiaan ja noin poispäin. Niin se, että sitten Jasper Pääkkönen päättäisi auttaa. Ne päättäisi jopa, niin kuin, että niillä molemmilla on joku tämmöinen, niin kuin, että halu seikkailla kautta addiktio ja tollasta noin. Ja sitten lopulta niin kuin, suunnittelisi vaikka tuon niin kuin, ukon murhan tai jotain tuommoista. Niin paljon vaihtoehtoja. Niin kuin, se on vaan jotenkin niin kuin tämmöinen jo leffakoulu esimerkki, niin kuin, että ei näin, että ja sitten se, että lopulta kun tämä nainen niin sanotusti menettää kaiken, ihan kaiken, että se on menettänyt ukkonsa, lapsensa, perheensä, talonsa ja oliko sitten siinä se, että kaikista näistä sivujuonista ja sivuhahmosta, niin tällä yhdellä sen taiteilijatutullakin, niin se joutui sairaalaan. Ja siinäkin tuli mieleen, että hetkinen, niin tämä yksi joutui sairaalaan. Mikä hitto sillä oli? Niin sekin, että täällä siis jollakin on oikeita ongelmia, terveysongelmia. Miksi meidän fokus ei ole siellä? Ja sitä kautta voitu mennä jollakin mielenkiintoisemmille teille. Että mulla tuli mieleen tuo elokuva Viikossa aikuiseksi. Että mä ymmärrän, että siinäkin on koittanut olla hyvin lutuinen elokuva. Mutta siinä se, että ihmiset menee tämmöiselle saarelle ja etsimään niinku uutta elämän iloa, masentuneita ihmisiä kautta vanhuksia, jotka haluaa olla nuorekkaita ja tollasta noin, niin se käydään jokaisten niinku tämmöisiä niin sanottuja oikeita ongelmia. Ja siellä joukossa on yksi syöpää sairastava. Mä hetkinen, miksei fokus olisi voinut olla hitto tossa. Niin kuin jotain kunnon draamaa ja kunnon konflikteja, niin kuin, että siinäkin olisi ollut ihan mahtavaa justi pistää, niin kuin, että hei nyt jumalauta ihmiset niin kuin herätkää. Se taisi tuoda ihan leffan loppupuolella tommonen vähän niin kuin sormennapsautus, mutta sekin, että se olisi voinut olla justiinsa enimmäkseen noin. Niin tässäkin olisi voinut olla just se, että on niin kuin paras ystävä on niin kuin sairaana ja noin poispäin. Ja sitten muutenkin niin kuin konflikteja, niin kuin, että tämä elokuva niin huutaa sitä, että olisi tapahtunut justiinsa joku esimerkiksi tappelu, vaikka tämä olisi niin kuin tämä, rumasti sanottu, tämän naisen huorimisen ansiota niin kuin toi, että Nikke niin kuin lopulta niin kuin hakkaisi, ja sehän kerran niin kuin antaa avaaria ja tollaista, mutta sitten jos niin kuin Jasper Pääkkönen olisi ilmaantunut ikkunan taakse ja hyökännyt Niken kimppuun, jotakin, se on vaan lähinnä semmosia niin kuin vaan, että okei, tässä nyt vaan niin kuin naristaa ja nussitaan, naristaa ja nussitaan. Se on aika lailla repeatillä tämä koko juttu. Sitten 4, eli Levottomat 3 oli siellä IMDb:n bottom 100 listalla aika pitkäänkin ainoana kotimaisena. Ja Ari kysyy, että olisiko sitten joku muu kotimainen elokuva, joka sinne ansaitsisi ehkä päästä.
Ei nyt tuu mieleen. Jaa, enpä tiennytkään tai ainakaan muistanutkaan, että Munattomat 3 on niin kuin ainut suomalainen elokuva, joka on niin kuin IMDb:n Bottom 100, eli niin kuin huonoimmat 100 listauksessa ollut mukana. No, kyllä minä taas tietyllä tavalla ymmärrän, miksi se siellä on, mutta että jo se, että niin kuin huolin sen hyllyyn, niin kyllä se nyt kertoo, että ei se nyt ainakaan minun millään niin kuin huonoimmat listauksella, niin silloin mitenkään voisi olla. Ja nyt taas, jos halutaan olla kapteeni kontroversio, niin voisin sanoa, että mikä tahansa vaikkapa Aki Kaurismäen elokuva ennemmin sinne, koska sentään tämä ei saa minua niin kuin repimään hiuksia päästäni siitä niin kuin tylsyydestä ja ankeudesta ja typeryydestä ja muuta kaikkea sellaista. Mutta jos nyt itsenäisyyspäivän kunniaksi jätetään tällaiset niin kuin reunamaininnoiksi tällaiset ikävät, mistä kaikki on kuitenkin taas eri mieltä ja näin poispäin, niin ennemmin vaikka se Levottomat 1, koska siis niin kuin, sitä minä yritin joskus katsoa, se oli tätä digiboksia aikaa, silloin kun siis kaikkea nauhoiteltiin kivasti digiboksille, tai no minulla se oli kyllä vähän myöhemmin ja noin, mutta että nauhoitin siis digiboksille, niin tallensin siis telkkarista ja yritin sitä katsoa, mutta ja sehän on niin kuin paljon siis tosiaan menestynyt elokuva, paljon kehutumpi elokuva, oliko se joltain semikuuluisalta ohjaajaltakin tai jotain, niin tylsä elokuva, ettei niinku toista rajaa. En päässyt sitä edes loppuun asti. Siis se oli vaan semmoinen, että ei pysty. Et sentään tämä nyt, niinku, tämä on nyt jo 3. kerta, kun kuitenkin tämän elokuvan näen. Et selkeästi tämä on paljon parempi ainakin minun kirjoissani kuin se, koska tämä nyt katsoo ihan mielellään alusta loppuun ja näin. Ui. Joo. Ymmärrän, mitä tässä on koetettu hakea. Että voi, kun minulla on niin sanotusti oikeita ongelmia. Mutta kun nämä ei vaan johda mihinkään, niin, ja sitten se, että kun tämä on enemmän uhriutuja kuin uhri, niin se on sitten helvetin ikävää elokuvan lopussa. Kun se, että mitä tälle naiselle sitten lopulta tapahtuu, kun se, että no niin, ukko jätti, eikä nyt Jasper Pääkkönenkään minua halua. No, lähdetään nyt sitten pitää hauskaa, ja lopulta sitten niin nainen saa niin sanotusti ansionsa mukaan. Tämä just tekee tästä niin tahattoman koomisen, että mä myönnän, että nuorempana tästä sai niinku enemmän niinku naurua, mutta nyt vanhemmalla iällä tekee vaan niinku pahaa, niinku, että lopulta tämä nainen vaan pokaa Juha Veijosen menevät hotellihuoneeseen ja Juha Veijonen hakkaa paskat pihalle tästä naisesta ja raiskaa. Niin muuttuu ihan täysin eri leffaksi. Niinku, sitten leffa loppuu siihen. What the fuck? Tämä herättää niin paljon kysymyksiä tämä elokuva, että... Ja olen muuten tämän sepityksen kuvannut tässä jo pariin otteeseen. Tämä on... En tiedä hittoa, mitä tästä videosta tulee. Että tämä tuntui hauskalta ja oikealta idealta tehdä niin kuin 20-vuotisjuhlavuosivideo Levottomat 3 itsenäisyyspäivälle, mutta samalla myöskin se, että ei tämä nyt video voi myöskään olla sitä, niin kuin, että mä vaan koko ajan sanon, että hitto kun tää on hämmentävä, hitto kun tää toistaa itteensä ja tollaista. Että se on vaan näitä tapauksia, että jos et ole nähnyt, niin you have to see it to believe it. Että, Ja sitten 5. Oliko hyvä, että Levottomat 3 tappoinen ja ysäri seksidraamat? No, oliko se nyt sitten joku kuolinisku? En tiedä. Kyseinen lajityyppi ei varsinaisesti kiinnosta minua ihan niin paljon, että kun se yleensä tämä kiinnostavia elementti siellä on tämä naisalastomuus ja naisalastomuutta nyt näkee helpomminkin. Ja niin. Eli ei siinä. Tehkööt näitä elokuvia tai sitten eivät. Ei ole niin justiinsa minulle. Niin, että Lohduttomat 3 olisi tavallaan niin kuin tappanut Suomesta tämän tällaisen niin kuin seksielokuvien boomin, mihin varmaan nämä aiemmat Levottomat sun muut, minä ja Morrisonit niin kuin ikään kuin kuuluu. Vaikka siis itse on, siis sitä voi kutsua tällaiseksi 90-luvun seksielokuvan boomiksi, vaikka itsessään tämä on vuodelta 2003, mutta että tämä on niin kuin se viimeinen henkäys ja tämän jälkeen niitä ei sitten oikein Suomessa ole ikinä tehty. Ja se on kyllä niin kuin suunnaton sääli minun mielestäni. Siis vaikka niin kuin nämä seksileffat Suomessa, niin ne on aina vähän tämmöisiä. Ne on aina vähän niin kuin kalkkunapelleily, kakkoja, tai sitten ne on niin kuin maailman tylsintä kuraa ikinä. Et jos ne jotenkin onnistuu, niin ne onnistuu just olemalla niin höhliä.
kun ne niin kuin tavallaan, että niistä tulee jo sitten hauskoja, just sensuella, jopa akvaarion rakkaus, vaikka sillä nyt jotain omia faneja taitaa vielä ollakin ja tällä lailla. Mutta muuten, jos ei ne ole pöhköjä ja niin kuin silleen typeriä, niin sitten ne on vaan tylsiä. Et Suomessa ei selkeästi ole tällaisia leffoja oikein osattu tehdä, mutta miettikääpä sitä, että kuinka pökkelöitä suomalaiset toimintaelokuvatkin on niin kuin jossain historiamme saatossa tavanneet olla, ja mihin siitä sitten ollaan päädytty, esimerkiksi Sisuun. Eli niin kuin jos seksileffatkin olisi samalla tavalla voineet kehittyä, niin mihin korkeuksiin siinä olisi voinut yltää, ja onko mikään tärkeämpi, siistimpi, innoittavampi, motivoivampi aihe kuin seksi ja seksuaalisuus. Että tässäkin tämä story, jopa jos se olisi toteutettu fiksusti, tai ei ehkä story, mutta ne teemat, aiheet, niin kuin tällainen niin kuin, seksiriippuvuus, tämmöinen petosten verkko, valehteleminen, niin kuin silleen tavallaan oman elämänsä pilaaminen omilla haluillaan, niin kuin tosi tärkeitä, mielenkiintoisia aiheita, mutta niitä ei ole vaan ehkä täällä osattu sitten käsitellä aikoinaan kunnolla, ja on ikävää, ettei oikein käsitellä vieläkään, että tälle pitäisi tulla muutos. Et en tiedä, mitä se sitten sanoo meistä suomalaisista tai suomalaisuudesta, että aina kun täällä on lähdetty tekemään jotain niin kuin seksielokuvaa, niin halutaan pystyä markkinoimaan sitä seksielokuvana ja tällä lailla, että saadaan ne tavallaan pyllyt sinne teatteriin ja tällä lailla, mutta sitten niin kun sitä varsinaista draamaa mietitään ja sitä, että mitä siinä nyt oikeasti uskalletaan näyttää, mitä siinä uskalletaan sanoa, niin vedetään se, niin kuin se käsijarru syvimmälle pohjaan niin kuin silleen, ettei nyt vaan kukaan niin kuin silleen tavallaan nyt liikaa innostu tai että nyt silleen nyt, herran jestas, mitä nyt Päivi Räsänenkin ajattelisi, jos hän vaikka näkisi tämän tai jotain muuta vastaavaa. Ja sen takia niin kuin, tämä kaipaisi just sellaista genre-ajattelua, niin kuin tämäkin tavallaan niin kuin tematiikka. Ja jos mietitään, niin mikä on varmaan menestyneen sellaista niin kuin erottista väreilyä ja kaikkea tällaista käsittelevä leffa Suomessa, se on varmaan Noita palaa elämään 50-luvulta. Ja vaikka se on niin kuin draamana hyvin 50-lukulainen, niin se edelleenkin toimii just sen takia, koska se on niin kuin aidosti uskalias ja aidosti niin kuin sellainen niin kuin monitahoinen siinä käsittelyssään myöskin. Se niin kuin, tavallaan tollasen, kun saisi tuotua nykyaikaan, niin se olisi niin kuin tosi siistiä ja tosi parasta. Ja just tämähän on silleen tietyllä tavalla malliesimerkki just siitä tavalla, mitä tällaisia juttuja ei kannata tehdä. Toisaalta onneksi nyt sentään sitten niin, silleen niin kuin hauskalla tavalla jo, että se kääntyy hassuksi. Mutta siis anna nyt niin kuin teille kaikille, niin kuin nykyisin kun tällainen Suomi vähän niin kuin genreleffa, kaikki punaiset kohinat ja pahanhautojat, mitä tuota viimeistä en ole itsekään vielä nähnyt, nyt kaikki tällainen vähän niin kuin noussut arvoon arvaamattomaan. Prisonskin vaikka väkivaltakuvastonsa kautta. Anna nyt kaikille niin kuin genre-elokuvan tekijöille niin kuin missioksi, että tehkää sama seksijutuille. Niin kuin, siihen niin kuin sama homma kuin, niin kuin Prisonsissa on väkivallalla, niin avot kyllä olisi elämänmallillaan ja kaikki olisi hyvin. Ui että. Mutta just se, että tämä asetelma justiinsa olisi ollut, kuten monessa muussakin elokuvassa, niin että minkä ihmeen takia lähdetään tekemään jotakin noin rumasti sanottuna vitun tyhmää. Että jotakin sinne, pistäkää kostonhimoa sinne, tai jotakin, niin kuin, että mä teen vaan tätä törkyä vaan sen takia, koska minä rakastan perhettäni ja tarvii rahaa, että jotakin sinne taakse. Niin kuin, ei, mikään ei vaan lopulta johda mihinkään. Käydään läpi näitä kaiken maailman ongelmia ja muuta ja tollaista ja menetetään kaikkia. Niin jääkö sitten käteen edes kumpikaan noista, uusi rakkaus, vanha rakkaus? Ei, se on vaan levottomat kolmonen, kun kaikki on turhaa. Niin kuin... Mulla oli kyllä pari muutakin leffaa mielessä niin kuin tälle itsenäisyyspäivälle. Mutta ehkä 25 vuoden itsenäisyyspäivänä niin on sitten vähän räväkkäämpää settiä. Että mä ymmärrän, että ei kaikilla ole niin paljon uudelleen katsomisarvoa tälle, kuin esimerkiksi Ponderosa ja Sensuela esimerkiksi ja Yön saalistajat, niin niissä on paljon uudelleen katsomisarvoja, koska niissä oikeasti tapahtuu paljon asioita. Mutta se, että kuinka justiinsa tässä on vaan puuduttavasti toistuu samoja asioita ja laahaa, niin mä ymmärrän, että tämä voi olla monille todella raskas palainen tämä elokuva. Mutta just jos semmoista niinku kringe-viihdettä voi yhdellä tavalla niinku sanoa, mutta se, että tämä oli se elokuva, että armeijassa kun oli yhteinen leffailta yhteisissä tiloissa. Tätä ihmiset meni niinku innolla ja juosten katsomaan. Ja siellä on joku, joka niinku ei katso tätä edes niinku roskaviihteenä, vaan niinku, että tämä on ihan helvetin hyvä. Niin joo, näköjään niinku, makuunsa kullakin, että vaikka tämä nauttii semmoisen IMDb:n bottom 100 -lista maineesta, niin
Tää on jollekin ollut se elokuva, että on ottanut armeijan mukaan yhden elokuvan, minkä on halunnut jakaa taistelutovereittensa kanssa. Tää on se elokuva. Kaikista maailman elokuvista tämäkin tarjosi niin paljon. Niinku, joo. Sitten suosittelenko elokuvaa? No ei, totta kai suosittelen. Miksi en suosittelisi? Varsinaisesti leffa ei nyt oo. Siis kyllä se voi niinku katsoa porukalla just silleen vähän niinku ohimennen. Että samaan aikaan vaikka puuhastelee jotain muuta tai jutustelee muita juttuja siinä samalla. Siinä on hirveän paljon näitä semmosia itseään toistavia kohtauksia. Ja siis samanlaisia kohtauksia ihan toisensa perään koko ajan. Että ei ihan oikein nyt riittänyt juonta täyspitkään. Sanoisin näin. Mutta on siinä sitten kuitenkin nämä viihdearvonsa, että siellä on vähän kummallista dialogia ja erikoisia hahmoja vähäsen, mutta ei kuitenkaan niinku tarpeeksi. Ei ihan riittävästi ei mennä yli. Minä kyllä ihan suosittelen Hilattomat 3 elokuvaa. Jossain tapauksissa, siis niin tämä ei ole semmoinen niin oikeastaan sellainen ääneen naurattava kalkkuna-elokuva tai semmoinen, niin kuin, että se oikeasti saisi sinut kauheasti repeilemään tai muuta, mutta se on just silleen sopivalla tavalla yrittää olla ok, mutta ei sit oikein onnistu, että sitä on niin kuin, tavallaan kiehtova katsoa ja sitä on kiehtova vähän niin kuin perata mielessään, että miten tavallaan, mitä tässä on niin kuin, tavallaan ajateltu ja miten tällaisen konseptin saisi niin kuin, vähän toimimaan paremmin. Itselläni tuli, niin kuin, jos tämä olisi niin kuin, vaikkapa, niin kuin, no Ari on varmaan selostanut sitä juonta, mutta jos tämä siellä lopussa muuttuisi esimerkiksi, ja olisi tehty siis hyvin, ja muuttuisi siellä lopussa enemmän sellaiseksi vähän niin kuin thrilleriksi, jännäriksi niin kuin siinä, että tämä Jasper Pääkkösen hahmo esimerkiksi alkaa enemmän niin kuin tavallaan niin kuin, silleen pilaamaan tarkoituksellakin tämän naisen elämää, ja siitä tavallaan niin kuin, tulee tämä hänen dilemmansa, ja niin kuin, eikä niinkään sellaisen tavallaan yleisyhyn ja sellaisen moraliseerauksen kautta ja tällä lailla, niin se tavallaan se voisi olla tosi jännä erottinen thrilleri ja muuta kaikkea. Myöskin mietin vähän sitä, että jos tämä Mig Grönlund on ollut olevinaan niin kuin tällainen niin kuin joku uusi kuuma nimi, joka nyt halutaan nostaa ihmisten mieliin ja niin kuin saada silleen niin kuin sellaiseksi, mikä tähti ja näin, niin oliko sitten järkevää palkata hänet niin kuin tällaiseksi niin kuin, tylsistyneeksi tai ei kotiäidiksi, mutta äidiksi ja niin kuin aviovaimoksi muutenkaan myöskään, että olisiko tuotakin voinut ehkä tavallaan miettiä vähän toisella tavalla, vaikka hänellä sitten onkin näitä synkkiä salaisuuksia ja kaikkea muuta tällaista. Mutta just kaiken tällaisen miettiminen on tässä niin kuin jotenkin tosi, se, niin kuin se paras puoli niiden jotenkin aika hassujen niin kuin replikointien ja muuten kaiken tällaisen ohjelta. Et jos tuollaisesta tykkää, niin kyllä minä suosittelen vähäsen. Tämä on jollekin tarjonnut niin paljon viihdettä, että on pitänyt ottaa armeijaa mukaan. Hei jätkät, nyt katsotaan tää. Ja mun mielestä se on lutuista. Niin se, että ihan sama, että kaikista maailman elokuvista, niin kuin, että löytyy ne tietyt esimerkit, kuten tämäkin, että moni tuttu on niin kuin sanonut todella rumasti, että joo, tämä on yksi niitä syitä, että miksi mä vihaan suomalaisia elokuvia. Mun sydäntä lämmittää se, että ihan sama oliko mikä semmoinen ns. Huonomaineinen elokuva, millä löytyy ne omat niin kuin vihaajansa ja noin poispäin, niin kyllä jokaisen elokuvaan myöskin löytyy ne omat niin sanotut faninsa. Armeijassa löytyy tälle faninsa ja noin poispäin. Mä tunnen Pekko-faneja ja noin poispäin. Mutta sanotaan, että jos itse pitäisi niin sanoa, että no, mä itse tykkään suositella tällä kanavalla tämmöisiä erilaisia kulttileffoja, roskaleffoja, so bad, so good leffoja ja noin poispäin. Mutta se, että kyllä mäkin varmaan joku kerta sitten otan enemmänkin tämmöisiä, niin kuin, että kaikki vihaa, minä rakastan elokuvia. Esimerkiksi Ernest-elokuvat ovat tunnetusti sellaisia, että moni vihaa, mutta kyllä minä tykkään. Ernest Scared Stupid oli iso osa meikäläisen lapsuutta ja edelleen rakastaa sitä elokuvaa, mutta kiinnostaisi kyllä tietää, että mitä mieltä Pääkkönen on tästä leffasta. Että jotenkin vähän semmoinen tietyllä tavalla mindfuck, että Pääkkönen, että se on ollut Black Clansmanissa, Vikingit-sarjassa ja tuollaista Suomen yksi tunnetuimpia kautta menestyneimpiä näyttelijöitä kautta elokuvan tekijöitä. Että ollut tämmöisissä todella arvostetuissa elokuvissa ja sarjoissa, että kuinka moni voi olla, ei hirveän moni suomalainen tekijä pääse semmoiseen tilanteeseen, että voi sanoa justiinsa ihan sama mihin päin maailmaa menee, mille tahansa mantereelle, niin ja sanoo justiinsa esimerkiksi, että
Black Clansman-elokuvan tai Vikingit-sarjan, niin luultavasti sitten siellä ihmiset tietää, oi joo, sä oot ollut siinä. Niin, että sekin on aika siisti juttu. Joka on ihan helvetin siisti juttu. Mutta kyllä mun mielestä on siistimpää sitten se, että no, tunnettuun elokuvaan tai sarjaan pääsee kyllä luultavammin helpommin kuin se, että pääsisi IMDb:n bottom 100-listalle. En mä tiedä, mä itse leveilisin niin tuolla noin, että hei, tiedätkö muuten tämmöisen elokuva? En tiedä. Sä tiedät IMDb:n top 250 lista ja bottom 100, joo. Tää on siellä ja mä oon tässä näin. Niin tykkäätkö sinäkin niin Red Letter Media tapaisesta roskaviihteestä? Tässä on sulle haaste. Kato, jos uskallat, nauti. Niin kyllä mä leveilisin. Bonus, mikä on lempikohta? No, varmaan kaikki nämä kohtaukset, missä on paljasta niin kuin naispintaa. Yksittäistä lempikohtausta Mölöttömät 3 elokuvasta on jotenkin tosi vaikea määritellä, mutta sanotaan, että kaikki nämä, missä tämä meidän päänaisemme Mi Grölund on yhdessä Jasper Pääkkösen kanssa, koska näiden molempien semmoinen tietty semmoinen tönkkökarisma voisi ehkä sanoa jotenkin niin kuin kontrastoi mainiosti toisiaan. Siis niin kuin tämä Jasperkin, vaikka hän on nyt niin kuin tosiaan niin kuin kova nimi ja muuta ihan maailmallakin ja muuta, niin hän vetää tässä kyllä niin jotenkin silleen niin kuin palkeet auki ja sellaisella, niin kuin, no mä nyt tulin tänne kuvauksiin vähän sen asenteella, että se on jotenkin ihan mahtava. Se oli ihan mahtava se yksi repliikki siinä jossain vaiheessa se, no mut parasta mussa on kuitenkin mun faija, joka on, miten tää repla jatkuu, iso firman toimitusjohtaja, ja sillä lailla, että siis niinku kaikki tollainen, siis ne oli ihan parhaita. Ehkä niistä nyt vielä paras on just se, missä ne toikkeroi siellä toimistossa se Jasper juuri houkuttelee tämän naisen niinku työpaikalleen niinku pilaamaan sen tai niinku silleen häpäisemään sen työpaikan harrastaakseen hänen kanssaan seksiä siellä, ja sitten ne päätyy niinku kikkailemaan siellä työpaikalla, ja sitten se tulee joku näkee heidät siellä, ja mitä kaikkea. Siis se oli jotenkin, olihan se nyt hassu kohtaus. Aina kun nämä kaksi on ruudulla yhdessä, niin se on jotenkin hauskaa. Sitten taas kun se aviomies on ruudulla, niin se on niin kuin märkä rätti yleisön naamalla. Että se on vaan niin kuin jotenkin niin uskomattoman tylsä hahmo, että ei toista. Eli ei ainakaan mikään niistä kohtauksista sitten taas puolestaan ole lemppareita. Sille totta kai Jasper Pääkkönen myös asuu veneessä, koska olemme kaikki nähneet amerikkalaisia niin kuin elokuvia, missä niin kuin tällaiset kovat tyypit aina asuu veneessä. Ja muutenkin tämä, että minkälainen gigolo hänestä on yritetty tässä tehdä, niin se on jotenkin aivan hulvatonta. Siis ne on niitä parhaita juttuja tässä elokuvassa. Että niiden ansiosta tämä on kyllä niin kuin, ai et, kyllä. Toimii. En tiedä. Kuten just näkee, tästä saa niinku helposti käännettyä toi keskustelu niinku hupailun puoleen. Ja se on justiinsa, niinku, jos edelleen pitäisi kaljailtoja, niin tää olisi kyllä semmoinen, minkä niinku haluaisi uudestaan niinku näyttää kaveriporukalle. Että joo, nyt katsotaan ja nauretaan ja syntyy hyviä keskusteluita ja noin poispäin. Mutta joo, semmoinen video tällä kertaa ja kommenttikenttää saa totta kai ehdotella, että mitä muita kotimaisia elokuvia, kulttielokuvia tai myös ulkomaalaisia elokuvia käsittelisi, että erilaisia videoaiheita ja mitä itsenäisyyspäivänä tai joku muu ajankohta. Hyvää itsenäisyyspäivää ja tulevaa joulua. Ja joo, joulukuusi piti laittaa ajoissa, koska ja harmaat koristeet, koska Kouvolan väri pitää olla myöskin kuusen koristeissa. Ja kiitoksia Niko ja Ale, kun lähditte tähän videon mukaan. Seuraavaan kertaan. Kiitos ja anteeksi, föffölömö. Moi. Hyvää itsenäisyyspäivää. Nyt suljen kamera.